No niin, morjesta pöytää, meitsi on Johe ja voin kertoa, että nyt ollaan melko jännän äärellä. Nimittäin OpenAI julkaisi eilen ChatGPT:stä uuden version, eli 13.5. Nyt on 14.5. Tämän uuden version nimi on GPT-4O, niinku Omni. Ja jos et ole vielä kuullut tästä asiasta yhtään mitään, niin kohta oot. Nyt tämän uuden version myötä GPT:llä on käytännössä reaaliaikainen näkökyky. Ja se pystyy käytännössä tunnistamaan, että missä ollaan ja mitä niin kuin kameran kautta nähtävässä kuvassa kautta videossa tapahtuu. Ja tosiaan reaaliajassa. Tämän uuden version kanssa pystyy myös juttelemaan käytännössä ikään kuin reaaliajassa, mikä on aika huikeeta. You know, ihan niin kuin oikein ihmisen kanssa pystyisit juttelemaan. Niin nyt pystyt tosiaan tekoälyn kanssa juttelemaan about samalla tavalla. Plus tää uusi versio on myös yleisesti ottaen älykkäämpi versio kuin toi edellinen versio. Ja pidemmittä puheitta, niin tutustutaanpas tähän uuteen versioon sillä tavalla, että katsotaan näitä esittelyvideoita, mitä löytyy OpenAI:n sivuilta. Ja kommentoidaan sitten vaikka niitä. Mä laitan taas linkin tälle sivulle tämän videon alapuolelle kuvaustekstiin, että jos sä haluat itse käydä katsomassa näitä videoita myös. Jes, muista tykätä tästä videosta, pistä mulle jotain kommenttia ja laita ihmeessä myös meitsin YouTube-kanava tilaukseen. Kiitos. Eipä siinä. Aletaan katsella näitä videoita ja painetaan playstä. Hey, how's it going? Hey there. It's going great. How about you? I see you're rocking an OpenAI hoodie. Nice choice. What's up with that ceiling about? Are you in a cool industry-style office or something? Well, can you take a guess at what I might be doing based on what I'm showing you here? From what I can see, it looks like you're in some kind of recording or production setup. With those lights, tripods, and possibly a mic, it seems like you might be gearing up to shoot a video or maybe even a live stream. Yeah. Are you In fact, we've got a new announcement to make. That's exciting. Announcements are always a big deal. Judging by the setup, it looks like it's going to be quite the professional production. Is this announcement related to OpenAI, perhaps? It is. I'm intrigued. And in fact, what if I were to say that you're related to the announcement, or that you are the announcement? Me? The announcement is about me? Well, color me intrigued. Are you about to reveal something about AI? Or more specifically about me as a part of OpenAI? You've got me on the edge of I don't really have a seat, but you get the idea. What's the big news? Yeah, we've got a new model that can interact with the world through audio, vision, and text. Siis huikee. Tää kaveri tällä videolla äsken niin jutteli suhteellisen rennosti tämän tekoälyn kanssa aika lailla reaaliajassa ja sitten tosiaan tää GPT kuvaili tosi hyvin niinku ympäristöä, että missä ollaan ja tavallaan niinku teki oman tulkintansa siitä. Aika jees kyllä. Zoomataan tänne, mitä täällä lukee pikkupräntillä. GPT-4O, eli tuo O-kirjain tulee Omni-sanasta ja tämä on iso askel kohti tämmöistä niin kuin luonnollista ihmisen ja tietokoneen välistä interaktiota. Eli esimerkiksi keskustelua. Sitten täällä lukee, että tämä pystyy käytännössä vastaamaan sulle 200-300 millisekunnin niin kuin viiveellä, mikä on rinnastettavissa niin kuin tämmöiseen ihmisten väliseen vastausaikaan niin kuin normaalissa keskustelussa. Jes, ja GPT-4O on käytännössä parempi niin kuin just näkökyvyn ja audion ymmärtämisen kanssa, jos verrataan jo olemassa oleviin GPT:n-versioihin. No, katsotaan sitten näitä muita esittelyvideoita. Pistetään tuosta pyörimään. Hey, how's it going? Hey, Rocky. I'm doing great. How about you? I'm awesome. Listen, I got some huge news. Oh, do tell. I'm all ears. Well, in a few minutes, I'm going to be interviewing at OpenAI. Have you heard of them? OpenAI? Huh? Sounds vaguely familiar. Kidding, of course. That's incredible, Rocky. What kind of interview? Well, it's for a software engineering role, but I just need to know, do I look presentable, professional? Well, Rocky, you definitely have the I've been coding all night look down, which could actually work in your favor. Maybe just run a hand through your hair or lean into the mad genius vibe.
Your enthusiasm is what's really gonna shine through. I don't have a lot of time, so I'm just gonna throw this on. What do you think? Oh, Rocky, that's quite a statement piece. I mean, you'll definitely stand out. Though maybe not in the way you're hoping for an interview. Okay, I got it. No niin, se oli semmonen video, missä hän oli menossa vähän niinku työhaastatteluun ja pyysi sitten tekoälyltä palautetta kautta kommenttia hänen niinku vaatteisiin kautta ulkonäköön liittyen. Jes, mennään eteenpäin. Tää oli ihan hauska. Tässä pelataan kivipaperi-saksia tekoälyn kanssa. Hey, I'm Alex. And I'm Miana. Hi, Alex and Miana. Nice to meet you both. How's it going? It's pretty good. We're trying to figure out what should we play. Do you have any suggestions? Absolutely. How about a classic game of rock, paper, scissors? It's quick, fun, I think and you that don't need sounds great. Can you count us in and sound like a sportscaster? And welcome, ladies and gentlemen, to the ultimate showdown of the century. In this corner, we have the dynamic duo, Alex and Miana, ready to throw down. Okay, just count us in. All right, here we go. In 3, 2, 1, shoot. Now, show your hands. What did you pick? Who won? Would you look at that? It's a tie. Okay, let's That do was it a again. close- Round 2, here we go. Get ready. And 3, 2, 1, shoot. Let's see those hands. Who won? And it's another tie. Okay, let's do it again. All right, third time's a charm. Here we go. 3, 2, 1, shoot. Let's see those picks. Who won? And we have a winner. Miana's scissors cut through Alex's paper. Great game, you two. Pretty cool. Thank you. Thanks. Siinä pelattiin reaaliajassa tekoälyn kanssa kivi, paperi, saksia. Ei huono. No niin, seuraava video ja aiheena sarkasmi. Katsotaan se. Hey, Chad, are you there? Hey, yeah, I'm here. What's up? Hey, let's have some fun. I'd like you to be super sarcastic. Everything you say from now on is just gonna be dripping in sarcasm. How does that sound? Oh, that sounds just amazing. Being sarcastic all the time isn't exhausting or anything. I'm so excited for this. Nope, the sarcasm. Let's get this party started, or whatever. Okei. Alright, katsotaan sitten tämmönen, eli real time translation, eli reaaliaikaista tulkkausta kautta niin kuin puheen kääntämistä. Hey ChatGPT, I'm here with my coworker today. We'd like you to act as our translator for us. So every time I say something in English, can you repeat it back in Spanish? And every time he says something in Spanish, can you repeat it back in English? Sure, I can do that. Let's get this translation train rolling. Hey, how's it been going? Have you been up to anything interesting recently? Hola, ¿cómo te ha ido? ¿Has hecho algo interesante últimamente? Hola, bien. Sí, un poco ocupado aquí preparando un evento para la semana que viene. Hey, I've been good. Just a bit busy here preparing for an event next week. Can you tell me anything about it? That sounds really interesting. ¿Me puedes contar algo sobre eso? Suena realmente interesante. No puedo decir mucho, pero creo que el resto del mundo lo verá dentro de poco. I can't say much, but I think the rest of the world will see it soon enough. Oh, well, I can't wait to see what it is as well. Aika cool. Kohta meillä kaikilla on reaaliaikainen tulkki taskussa. Jes, näitä esittelyvideoita on tässä aika paljon, niin ei ehkä katsota tosiaan tässä YouTube-videossa niitä kaikkia, mutta kattele itse toki omalla ajalla näitä videoita. Nämä on kaikki kyllä tosi niinku mielenkiintoisia. No sit jos tästä scrollaillaan vähän alaspäin, täällä on jotain lisätietoa vielä näistä malleista ja tästä uudesta mallista. Täällä on sitten taas tämmöstä turvallisuuteen ja rajoituksiin liittyvää infoa. Kannattaa niitäkin omalla ajalla lueskella. Jes, ja sitten täällä viimeisenä lukee tästä
mallin saatavuudesta. Elikkäs GPT-4.0 niin nämä uudet ominaisuudet are starting to roll out today in ChatGPT, elikkä eilen, mikä oli 13.5.2024. Laitamme GPT-4.0 saataville kaikille, myöskin tänne niin kuin ilmaiselle puolelle ChatGPT:ssä. Ja sitten niin plussakäyttäjät pystyy 5 kertaa enemmän pistämään viestiä tämän GPT-4 Omnin kanssa. Elikkä tämän uuden version pitäisi olla meillä kaikilla käytössä tässä seuraavien päivien tai lähiviikkojen aikana. Ilmeisesti, ellei jollain ole jo nyt. Ainakin itse pystyn laittamaan tämän niin kuin uuden version päälle tuolta ChatGPT:stä, eli tämän GPT-4O:n pystyn laittamaan tuolta päälle, mutta ei se mulla ainakaan niin kuin toiminut yhtä sujuvasti kuin mitä näissä esittelyvideoissa niin kuin näytetään, mitä just äsken katsottiin. No mutta ehkä tuo uusi versio on vähän niin kuin vielä päivittymässä kaikille pikkuhiljaa. Mut joo, ei mulla tän kummempaa, kunhan halusin tällä videolla esitellä tätä uutta versiota, koska ainakin omasta mielestäni tämä päivitys on melko iso harppaus niin eteenpäin näissä tekoälyhommissa. Ja ootan kyllä jo innolla, että minkälainen sitten tuo ChatGPT 5.0 mahtaa olla. Mutta nyt käytellään sitten tämmöstä GPT-4 Omnia jonkun aikaa. Mut jees, kiitos kattomisesta. Muista tosiaan tykätä tästä videosta. Metsi on Johe ja nähdäänpäs seuraavassa videossa. Tchadaan!